kaikki, mä oon Parpa ja jälleen olisi taas vähän postipäivää. Ja täällä on jokunen posti tässä mun pöydällä ja aloitellaan avaamaan näitä. Ja näitä sitten saa mun tilitietoni myös postin lisäksi, niitä me ei avata tässä. Ekana meillä on tällainen keltainen yksilö. Ja tää on tällainen, no, todella kesäinen, kun sääkin on mitä kesäisin, vaikka siellä on aivan sairaan kylmä tuolla pihalla. Aurinkoista on, mutta siellä on kylmä. Täällä on hyvä kesää ja kevättä tee Mira. Oi, mä oon jälleen eka, joka sai kruunata ekan fanipostilähetyksen. Ja sitten täällä on kysymyksiä, kumpi, hevonen vai koira? Varmaan hevonen, jos näistä kaista pitää päättää. Karvinen vai akuankka? Ehdottomasti akuankka, mä oon tilannut sitä koko lapsuuteen, tai oikeastaan mulle on tilattu sitä koko mun lapsuus. Mikä on sun lempi kauhupeli? Nyt pitää varmaan sanoa, että mä oon aina sanonut Outlast tai Resident Evil tai vastaava. Entäs mä nyt heitän pöytään, että Alice in Madness Return. Se on hyvä kauhupeli. Se on vanha, se on hyvä, se on pelottava, se on ahdistava, se on loistava. Ja kiitoksia postistasi, Mira. Ja sitten meillä olisi tällainen yksilö, jossa on paljon tekstiä takana. Ja sitten täällä on tällainen ihana tällainen postimerkki. Ja sitten täällä on kysymyksiä ulkopuolella. Lempilemmikki. Mitä sanoa, että kaikki? En mä voi sanoa niistä, että joo, se oli lemppari ja kaikki muut on blää. Lempilaulu. Niitä on monia. Kysymys yksi. Käytkö Power Parkissa? Mä en oo käynyt Power Parkissa semmoiseen 10 vuoteen about, että en käy. Lisää videoita. Videoita tulee joka päivä. Jos et oo huomannut, niin klikkaa nimimerkkiä, niin näet ne aina, kun tulee uusi video. Täällä on Pakpakisu heti ekana. Ja sitten. Täällä on kirja, joka on todella ihana värin, se on tähän päritty kokonaan pinkiksi. Ja lisää naapuria. No sitä on 31 jaksoa, joten päivitystä odotellen. Täällä on kysymyksiä. Ootko vaasalainen? No, nykyään. Mä synnyin Seinäjoella, mutta nykyään mä asun Vaasassa. Lempipaikka. Aika lailla varmaan jossain puistossa lämpöisenä päivänä. Minkä ikäinen oot? Mä oon 22 ja täällä on lisää pakpakisuja. Älä koskaan lopeta tupettamista, oot paras oikeesti. Kiitoksia kovasti ja ei huolia, en oo moneen vuoteen vielä lopettamassa. Toin sulle postimerkkejä, leikkaa irti. I love your videos. Jos nää on postimerkkejä, wow, nää on pirun kuuleja postimerkkejä. Nää on tällaisia paksuja ja kovia, tällaisia hologrammin tyylisiä. Tällaisia kuvia. Ja sitten täällä on tällainen postimerkki Mau. Pakpa, oot paras. Todella ihana postimerkki. Miten menee, Pakpa? I love your videos. Mulla menee erittäin hyvin. Toivottavasti sullakin menee hyvin. Ja kiitoksia ihanasta postistasi ja noista ihanista postimerkeistä. Sitten olisi tällainen isompi yksi, jossa on ihana tikkuukko. Ja täällä on jotain. Keneltä sitä on? Tää on Hi-Wish. Hi-Wishilta tämä. Mä en tiedä lausunko mä oikein, mutta tuon nimiseltä tämä posti on, ja täällä on vihreä paperi. Täällä on tällainen söpövihreä otus, hamahelmistä tehty. Täällä on halkaistu kumi. Täällä on 10 senttiä. Ja sitten täällä on tämä itse kirjeosio, jossa on jälleen ihana tikkuukko. Tää on Vaasa, 3.5.2017. Terve Pakpa, tässä kysymyksiä, koska Hello Neighbor, sitä on tullut 31 jaksoa ja joku sen kuukautta sitten tuli ne uusimmat. Voisko tehdä lisää Happy Roomia? Jos se saa päivityksen, niin toki, mutta tästä päivityksestä en, koska se on vähän boring. Asutko Vaasas? Mä asun, kyllä vai mä asun täällä jo semmoset 2 vuotta. Kyllä vain 2 vuotta. Voitko tehdä gaming setup? Joskus joo. Millä editoita kuvaat? Mä editoin Opsilla, eli mä potkin vahingossa kamia. Sori. Opsilla, eli Open Broadcastilla. Ja sitten mä editoin Adobe Premiere Prolla. Mikä sun nimi? Sä lähetit tän postin mulle. Mun nimi lukee siinä kirjekuoressa, eli Beata on meitsin nimi. Varo huono käsiala. Ei ole, ja tämä oli Hi-Wish. Kiitoksia postistasi, Hi-Wish, ja minun nimeni on Beata. Niin kuin se näissä kaikissa lukee, niin kuin tässäkin.
Tässä olisi tosiaan tällainen seuraava iso yksilö. Täälläkin on vihreää paperia. Täällä on täysin samanlaista paperia kuin äskeisessä. Ei, tämä ei ole samalta ihmiseltä, että tämä on kirjoittu samaa tyyliä. Vaasa, 3.5.2017. Hei Pakpa, mitä sulle kuuluu? Mulle kuuluu hyvää, kiitos kysymästä. Entäs teille kaikille siellä? Ja slaimi on tämän henkilön lempparipeli. Ahaa, tässä vinkkejä, miten saat näyttökertoja. Tee clickbaitteja videoihin. Mun on pakko sanoa, että clickbaitit ei ole ikinä hyvä idea. Se ei ole hyvä idea, joten älkää sortuko tekemään clickbaitteja. Ne on tyhmiä. Ja joo, tämä oli Visulta tämä kirje. Kiitoksia Visu kirjeestäsi. Sitten olisi tällainen yksilö. Tämä on Kasperilta. Täällä on aivan hurmaava pitsupiirustus. Tuolla on toinen upea Miu. Ja sitten täällä toisella puolella täällä on raftia, slaimia, Metsin logo, Hello Neighbor ja sitten Guten Glory. Täällä on vähän kaikkea. Ja sitten täällä on kysymyksiä. Mistä nimi Pakpa tulee? Todella super lyhennetysti. Se oli mun isän vanha pelinimi. Sitten se otti sen pois ja sitten mä otin sen ja blä. Miksi sä oot kaikkia Pokemonia söpöksi? Siksi, koska ne on söpöjä. Yksinkertaisesti kaikki Pokemonit ovat söpöjä. Paitsi jotkut on vähän silleen, en haluais, mutta suurin osa on söpöjä. Mikä on sun koko nimi? Beata Etla Sofia Ruudas. Harrastatko mitään? Tällä hetkellä silloin tällöin lenkkeilyä. Lempi Start Pokemon. Se on Pikachu tai Bulbasaur, jompikumpi. Monella luokalla oot. Mä aloitan Amiksen kolmosluokan tänä vuonna. Jee! Veitsi valmistuu tänä vuonna. MP Hello Neighbor. Se on hauska peli, mutta mua ärsyttää, kun se kellari rumppaa ja vaihtaa ulkonäköä ja kaikkea, joten pääsekö seinälle? Of course, ja tää Miun MP. Todella upea Miu. Kiitoksia postistasi. Sitten meillä olisi tällainen yksilö. Ja tämä onkin vaikea peittää tämä lähettäjän nimi. Tällainen näin, jossa, no ei se näin muutenkaan, mutta todella isolla kirjoitettu kuka on lähettäjä. Tää on Selinalta. Täällä on paljon happeningiä sisällä. Okei, täällä on Teuo ja Salma. Todella kivan näköisiä. Täällä on kysymyksiä. Tykkäätkö askartelusta? Tykkään todella paljon, harmi kun mulla on nykyään vaan aikaa askarrella. Kysymys 2. Kävitkö virpomassa? En käynyt, koska olen liian vanha siihen touhuun. Ehkä 20-vuotiaana ei käydä virpomassa, ellei ole omia lapsia niiden kanssa. Täällä on tällainen slaimi. Täällä on Hunter slaimi. Nämä kaikki on radioaktiivisia ilmeisesti. Täällä on Keiju slaimi. Täällä on tällainen upea slaimi. Ja sit täällä on tämä itse Rat slaimi. Ja sitten täällä on kissatuli slaimi. Cool. Ja sitten täällä on vielä yksi lappu, jossa on tällainen ihana rannekoru ja muumitikkari. Rannekoru pääsee ranteeseen. Ja sitten täällä on, lukee Pakpa on paras. Ja sitten täällä on meitsistä tällainen upea piirustus. Ja takana mä lähetän sulle ekaa kertaa fanipostia. Oi, mainiota. Täällä on vielä tällainen sepä kissatarra, sydän, juttu, koristelunurkkaus. Kiitoksia todella paljon Selina postistasi. Ja sitten meillä on tällainen vähän eläinpainoitteinen. Tällainen, paljon tarroja. Ja tämä on Renneltä tämä posti. Täällä on Charmanderista tällainen piirustus, todella suloinen. Ja tämä on tosiaan Renneltä. Kiitoksia kovasti Renne upeasta työstä. Ja sitten meillä on vähän pulleampi yksilö. Tällainen näin. Mä en edes huomannut, että oli näin pullea yksilö seassa. Mä en niinku yhtäkkiä vaan silleen, oho, täälläkin vähän isompi poikaa. No niin, ja mitäs täällä on? Täällä on paikka ja mitä upeita piirustuksia ja paljon sälää. Täällä on Pokemon Go. Täällä on Ullatus. Mitäs täältä Ullatuksesta löytyy? Ullatus. Ahaha, tämä oli T-painoitteen Ullatus. Mä vahingossa avasin tämän T-paketin. Oh shit. Mut täällä on tällaista teetä. Tää näyttää superherkulliselta. Ja sitten täällä on käskyt tee Dap. Eikö Dap ole jo aika kuollut juttu? No, oli se kuollut tai ei niin. Pum. Ja sitten kysymykset.
Pääseekö videolle? Kyllä vain. Mikä on sun lempieläin? Se on kissat, koirat, hevoset. Mikä olisi sun nimi, jos olisit poika? Se olisi Robin. Mikä on sun lempiväri? Se on punainen, sininen ja musta. Ja täällä on Candy. Täällä on ilmeisesti jotain irtonaista karkkia. Toivottavasti ei mitään sokerillista, koska muuten kaikki paikat menee. Ei! Tai on täällä vähän. Täällä on tällaista candyä. Ja sitten täällä on kämppikselle. Oh my! Kämppistä ei saa tikkaria ainakin. Tää tuntuu tikkarilta. Se menee kämppiskasaan. Sitten on tällainen upea piirustus meitsistä. Ja täällä lukee Pakpa vs Games. Ja sitten täällä on naapuri. Täällä on naapuri, joka haluaa päästä seinälle. Ja of course hän pääsee seinälle. Kiitoksia todella paljon postistasi. Sitten meillä on tässä monta postia. Meillä on tällainen todella sydäntäyteläinen kirje, joka on sitten taas shipattu suoraan metsin osoitteeseen. Mä en ymmärrä, mikä postilla on, kun ne haluaa shipata näitä posteja suoraan metsin osoitteeseen välillä. No ei siinä, ei tarvitse käydä postissa asti. Jähäs, täällä on nyt jotain omituisia kortteja. Täällä on trolls-kortti, tällainen omaperäinen yksilö. Ja sitten täällä on kämppikselle tällainen. Eli tää taitaa olla tämä kämppiksel. Kun katsoo tän sisälle, niin täällä on Hello Neighbor, Among the Sleep, Pikachu Pokemon ja Pakpa on paras. Eli mä vähän epäilen, että se on kämppikselle ja tää on sitten meitsille. Sanokaa, jos olen väärässä, koska I don't know. Ja sitten täällä on, ehkä mä laitan tän kämppis kasaan tämän kämppikselle jutun. Ja sitten täällä on kirje. Aha, 1,5 vuotta ollut mukana. Todella kiva juttu. Kysymyksiä, mitä teet työksesi? Mä olen tuolla tehtaalla. Mä joskus kerron vähän enemmän, mutta tällä hetkellä mä en voi kertoa siitä oikein mitään yksityiskohtia. Sattuneista syistä. Lempiaine silloin, kun olet ala-asteella. Ehdottomasti kuvis ja käsityöt. PS, nimeni ei saa kertoa videolla. Okidoki. En kerro, minun huulinat siinä teet. Kiitoksia todella paljon postistasi. Ja sitten meillä olisi tällainen, jossa on super paljon tarroja takana. Mikäs täällä on? Ahaa, täällä on jotain todella mielenkiintoista jälleen kerran. Täällä on superlaaja piirustus täällä takana. Oh my, täällä on kaikkea coolia. Täällä on meitsi Teddyursa kissa, PS-ohjain. Täällä on meitsin doki. Ja sitten täällä on I love Pakpa. Täällä on vaikka mitä, siellä on Tatlekin päässyt tänne. Ja sitten täällä on mulle virkattu vielä jotain. What is this? Meitsille on virkattu tällainen kaunis työ. Mä tykkään itse virkkaamista. Todella upea, kiitoksia. Täällä on myös kirje, joka on todella värikäs kirje. I love it! Täällä on todella paljon positiivisia juttuja. Hello Neighbor on kuulemma kaikista hauskoin sarja. Ja sitten täällä on kysymyksiä. Miksi aloitit tubettamisen? No lyhyesti sanottuna mä oon aina tykännyt pelata pelejä. Ja pääosaisesti siksi, koska mä osin jakaa näitä pelikokemuksia meitsin näkökulmasta. Plus isoin syy on se, että mä haluan näyttää ihmisille, että täällä on muitakin pelejä kuin ne tietyt isot pelit, että niin kuin te näette mun kanavalta, sinne tulee vaikka ja mitä maailman ääristä. Et se on niin kuin se, että täällä on paljon pelejä olemassa. Ja lempieläin, hevoset, koirat, kissat, ja tää oli Adalialta. Kiitoksia super paljon postissa tästä ihanasta työstä, ja kiitos. Ja sitten olisi tällainen vuorossa. Avaa videolla, laitatko kuvat seinälle ja avaa mahdollisimman nopeasti. Pahoittelun, että mä en ole avannut tätä kovin nopeasti. Pahoittelut siitä. Mutta sen mä voin sanoa, että tämä pääsee videolle, tämä pääsee seinälle. Jäädä. Tää on todella liimapitoinen kirjekuori. Tää ei tahon aueta. Mitäs täällä on? Jahas, sanoi putkinen. Täällä on candy. Mitä karkkeja nää on? Täällä on tällaisia karkkeja, mä en oo ikinä näyttää sitä pussia. Ne on semmosia autoja. Nää on niinku gummy bears, mutta nää on autoja. Cool. Siistin näköisiä yksilöitä. Kauankohan ne on tuo postissa ollut?
Ei ne vissiin kovin kauaa ollut välttämättä, mutta täällä on tällainen kuva Pampesta ja kuka arvaa, no se on Pampe, Slime Rancher. Kysymyksiä, mikä on lempipeli, Heroes of the Storm tai Overwatch, jompi kumpi. Lempislaimi, se on hunajaslaimi, lempikarkki, kaikki kirpeät. Ja kyllä mä tällaisestakin tykkään tästä lötköistä lörykarkeista. Lempi Pokemon, se on Vaporeon. Ja mä tänään huomasin kommentissa, joku sanoi, että se on seurannut mua aika kauan, eikä ikinä kuullut, että mä oon sanonut mun lempi Pokemonia. Mä oon sanonut sen varmaan kaikilla mun postivideoillani. Lempikanava. Lempikanava. Mä en seuraa ketään, joten ei ole lempikanavaa. Muistatko Mikomonin? Oi, Mikomon, kyllä minä sinut muistan, miten voisin unohtaa Mikomonin. Täällä on tällainen lehtisydän ja sitten täällä on vielä piirustus. Täällä on tällainen kissi, joka istuu seliin. Todella hieno ja omaperäinen työ. Kiitoksia Mikomon postistasi. Ja sitten viimeisenä meillä on sitten peskuinen yksilö, missä on tässä ihania tarroja. Mitähän täältä paljastuu? Mä näin jo vähän läpi, että täällä on jotain. Jotain meitsin fasiaaliin liittyvää. Jahas, what is this? Tää taitaa olla semmonen vesitatuointi tää yksilö. Hienon näkönen. Ja sit tää tosiaankin on piirustus meistä, tän upea, onnellinen, happy piirustus. Ja sitten täällä on naapuria vähän, toi on se kun mustelläikkä tippuu naapuriin siinä kyltissä. Täällä on itse Hugo! Ja täällä näin. Ja herra haijahtaa, herra puhuu päätä. Ja täällä on kysymyksiä. Minkä ikäinen olet? 22. Mikä on lempieläimesi, kissat, koirat, hevoset? Montako kertaa mä oon sanonut se jo tällä videolla. Miltä tuntuisi olla Hello Neighbor naapuri? No mitä mä oon sitä peliä pelannut, niin se olisi varmaan aika epämukavaa. Koko ajan joku tunkeutuu sun taloon silleen, mä tuin sun ikkunasta, mä tuin sun katolta, se mene pois minun talosta. Niin varmaan hankkisi jonkun haulikon ja ampuisin se, jos mä olisin se naapuri. Missä pelissä olet hyvä? En mä tiedä. En tiedä. Sanokaa te itse, missä pelissä mä oon hyvä. Pidätkö kissoista? Pidän, mulla on omakin kissa. Oletko omasta mielestäni hyvä Pokemon Go:ssa? Mun on pakko sanoa suoraan, että mä löysin takuun mun hiuksistani, mutta whatever. Pokemon Go:ssa ei voi olla hyvä tai huono pelaaja, se on mun mielipide. Kaikki on yhtä hyviä, koska miten siinä pelissä voi olla hyvä? Ei siinä ole mitään, siinä ei ole mitään pistetaulukkoa, että joo, tuolla on noin paljon pisteitä, tuolla on noin vähän pisteitä. Ei, kaikki on yhtä hyviä siinä pelissä, kukaan ei ole hyvä tai huono siinä pelissä. Mikä on lempi juhlapäiväsi? Mulle juhlapäivät on aika lailla normipäiviä, joten ei mikään oikeastaan. Tää oli Amanda ja Oliverilta. Kiitoksia kovasti teidän molemmille ihanasta postistanne. Ja kiitos kaikille tämän kerran posteille. Olen happy näin rankan työviikon jälkeen tästä piristävästä posautuspommista niin sanotusti. Toivottavasti tekin tykkäsitte, muistakaa se mataa. Ja jos tuntuu uusi kanavalle, niin hello, muistakaa tilata ja me nähdään taas ensi videon parissa. Moikka!